Tervetuloa taas uuden videon pariin ja tässä videossa voitaisiin tosiaan puhua vähän niistä luonnon terveyshyödyistä ja siitä, miksi on aina välillä hyvä tulla tänne luontoon, haukkaa raitista happea ja nauttia siitä, mitä luontoäiti meille suo. Ja voitaisiin tosiaan aloittaa siitä, minkä varmaan kaikki jo toivottavasti tietää, että ihminen on eläin, ihminen on osa luontoa, ihminen ei ole mikään erillinen kokonaisuus luonnosta, vaan ihminen on osa tätä kaikkea tässä. Ihminen ei ole mikään robotti, ihminen on elävä eläin, joka on osa tätä kokonaisuutta, maailmankaikkeutta. Kaikki on yhtä käytännössä. Olemme vain toisistamme erilaisia. Meillä on eri ominaisuudet, mutta me olemme yhtä kaikki. Ja ravinto esimerkiksi, se on aina puhtaampaa, terveellisempää, ehkä jopa parempi laatusta, jos sä saat sen läheltä luonnollisesti tuotettuna, eli ei mitään myrkkyjä, eikä lisäaineita, säilöntäaineita, puhdasta ruokaa, lähellä tuotettua, ekologisesti tuotettua. Se on aina sinulle parempi asia, mikäli sinä sellaista ruokaa syöt. Ja ravinto, yksi tärkeä asia. Ja tossa just kun oltiin mökillä käymässä juhannuksen jälkeen, niin ai että oli muuten en oo oikeesti moneen vuoteen, pitkään aikaan en oo saanut kerätä oikeesti luonnosta niitä marjoja, pistää suuhun ja nauttia siitä, kuinka hyvää saa suoraan maasta, puhdasta, ravitsevaa, terveellistä, ai että. Siihen päälle lenkki vielä ja sit sen jälkeen otat siitä mustikkapensaasta ja mikä tää vadelmapensaasta ja sit vielä metsämansikkaa päälle, niin kyllä nauttii ja keho tykkää. Ja se on tärkeetä, mitä sä suuhus pistät. Ja sen lisäksi on tärkeetä, mitä sä sen tänne päähäs pistät. Eli sen takia on tärkeetä tulla tänne luontoon. Tulla nauttimaan tästä hienosta luonnosta, mikä täällä on. Tulla nauttia siitä rauhasta, minkä tää luonto sulle suo. Tulla nauttia tästä puhtaasta ilmasta. Tulla nauttia tästä tilasta. Tää, et sulle ei oo hirveästi ihmisiä täällä ympärillä. Sä pystyt olla itses kanssa. Sä opit paremmin tuntemaan itses, koska sä joudut koko aika olla sun itsesi kanssa. Täällä ei ole muita kuin sinä. Tietysti, jos nyt tästä lähdetään, niin on täällä varmaan muitakin lenkkeilijöitä ja täällä on muita niin kuin kasveja, puita, metsän eläimiä, mutta se, että sä oot niin kuin itseksesi täällä, kaiken läsnä, pääset viettämään aikaa oman itsesi kanssa, tutustua itseesi, haastaa itseäsi, koska kaikkihan on siitä kiinni, että sinä vastaan sinä. Ei sinä vastaan maailma, vaan sinä vastaan sinä. Sinä kilpailet vain ja ainoastaan itseäsi vastaan.
Ja kyllä on niin kuin työviikon jälkeen kyllä niin nastaa tulla tänne lähiluontoon vähän haukkaamaan happea ja olemaan vaan, katteleen, nauttii. Ja tässäkin kun nyt on ollut paljon muuttostressiä päällä joiden muuttopuuhien takia, niin tää on ihan kiva tulla vähän haukkaamaan tätä raitista ilmaa. Ei tarvii siinä tietokoneella sitten kökkiä ja pilata mielensä siinä, aivonsa, terveytensä ja kaikki samalla. Miten se meni? Tää on kyllä jees. Ja siitä kanssa, että kun sä oot ihminen, sä oot osa tätä kokonaisuutta, osa luontoa. Ja sä koet yhteyttä tämän luonnon kanssa. Mä pidin sitä ihan höperöpuheena aikaisemmin, että ei se voi olla totta, tää on ihan höperöintiä vaan ja tää on hihulointia, mutta laitan kuulokkeet tohon, mutta kokeilkaapa joskus, kun ootte metässä, jos haluatte testata. Ottakaa tämmönen iso halaus tästä puusta ja taputelkaa sitä vähän ja otatte oikein semmosen körilään halauksen, siitä semmosen kirgiisipainijan halaus ja kattokaa, että mikä vaikutus sillä suvointiin on. Se on puulla on juuret tuolla. Menee sinne ihan maan ytimeen. Ei nyt ihan sinne asti, mutta syvälle kuitenkin. Puun kautta oot vielä enemmän yhteydessä siihen maahan. On tää hienoa. Ja sit, mulla on niin, mä oon varmaan pilannut tuon ääreisveren kierron aikanaan, en oo ihan varma, mutta voi olla. Mutta sit jos on vielä mahdollista, niin ottaa kengät pois jalasta ja kävellä ihan paljaan jalkaisin täällä luonnossa. Nyt sen verran mukavuuden halunen on, että en oo viittinyt silleen nyt tänään tehdä, mutta kesäsi, jos on siihen mahdollisuus, niin kyllä yleensä sen käytän myös sitten. Se on kanssa sitä semmoista tietynlaista mahdottomista sitten. Niin onhan tää tällaista tänään. Ja ei siinä. Meillä on puhdas, hyvä luonto. Pidetään siitä huolta. Pidetään se luonto ekologisessa tilassa. Ei puututa siihen luonnon kulkuun. Annetaan luonnon pysyä omassa tilassa. Annetaan luonnon kulkea siihen suuntaan, mihin luonto itse haluaa. Ihminen ei ole mikään Jumala, joka voisi päättää siitä, millaiseen suuntaan ilmasto tai metsä, luonto lähtee kulkemaan. Eli annetaan luonnon kulkea siihen suuntaan, mihin se itse on menossa. Ja koska luonto ja ilmasto kaikki, ne noudattaa aivan luonnollista sykliä, kiertokulkua. Jos ihminen sitä lähtee sörkkimään, ja varmasti nykypäivänä varsinkin on siihen teknologia. Jäljet voi olla arvaamattomia ja myös niinku tuhoisia.
Mutta joo. Ei siinä. Kiitos kaikille kun katsoit videon ja palataan taas seuraavien videoiden parissa. Se on morjes.